Tulisijat luovat lämpöä ja tunnelmaa, mutta miksi kannattaa hankkia nimenomaan kotimainen tulisija? Suomessa valmistetaan maailman parhaat varavat tulisijat. Miten varava tulisija sitten eroaa kaminoista tai kiertoilmatakoista? Varava tulisija antaa lämpöä tasaisesti ja pitkään. Kaminat ja kiertoilmatakat nostaa huoneiston lämpötilan nopeasti ylös ja silloin talotekniikka usein jää jälkeen eikä toimi kunnolla. Jos mietitään saneerauskohteita, vanhoja mökkejä, niin kuinka helppoa on sitten varavan tulisijan uudelleen rakentaminen? Yleensä se on tosi helppoa. Eli uniseppien ammattiasentajat purkaa vanhan takan pois, asentaa uuden takuutyönä. Se on 2 vuorokautta yleensä, se on työ tehty. Työn osuudestahan sitten saa sen kotitalousvähennyksen verottajan ohjeiden mukaan vielä. Eli se kannattaa muistaa myöskin. Kyllä, ehdottomasti. Mikä olisi paras ajankohta sitten vaihtaa tuota takkaa? Paras ajankohta on hankkia keväällä tai alkukesästä. Työ suoritetaan silloin kesällä ja syksyllä ja tulisija ehtii hyvin kuivua ennen kuin otetaan käyttöön. Eli tuo kannattaa pitää mielessä suunnittelua tehdessä. Kyllä.